Stala-yhtiöihin kuuluu kaksi eri yhtiötä, Stala Oy ja Stala Tube. Stala Oy lienee tutumpi osasta normaali kuluttajalle tuotteina pesupöydät ja postilaatikot, joita useilta kotoa löytyykin. Yrityksen henkilöstömäärä on vajaa 50 ja liikevaihto reilu 10 miljoonaa euroa. Toinen Stala-yhtiöihin kuuluva yhtiö on Stala Tube, jonka tuotteita ovat teollisuuden ruostumattomat teräkset, rakenneputket ja ruostumattomat teräsrakenteet. Yhtiön liikevaihto on noin 100 miljoonaa euroa ja henkilöstöä vähän reilu 100. Stala Tuben tuotteista noin 95% menee vientiin. Digia Enterprise on hyvin tuttu järjestelmä Stala-yhtiöille jo vuosien tai liki vuosikymmenten takaa. Taitaa olla 15 vuotta jo aikaa siitä, kun otettiin ensimmäinen Digia Enterprise-järjestelmä Stala Tubella käyttöön ja sitten mistä on laajennettu kaikkiin muihinkin Stala-yhtiöihin. Järjestelmä ja itse niin kuin Digia henkilökuntana on meille hyvin tuttu, mikä auttaa niin kuin monessakin järjestelmäkehitysasiassa. Itse järjestelmä on hyvin joustava ja siihen pystyy tekemään helposti tarvittavia asiakaskohtaisia muutoksia. Ja tämä on nimenomaan tärkeää digitalisaatiomielessä, esimerkiksi siten, että digitalisaation olennaisesti liittyy integraatiot muihin järjestelmiin. Ja kun perustoiminnanohjausjärjestelmä tähän taipuu helpokosti, niin myöskin sitten saadaan yksinkertaisesti toteutettua näitä muita digitalisaation lisäarvotuotteisiin liittyviä rajapintoja.